Niin, mä just sanoin, että voi miten ihana tuo kassu, niin Pia sanoi, että viimeksi kun mä näin sen, niin se korvat lui musta justiin pukitti, kun joku yritti laukata. Joo, sulla pitäisi olla kai semmonen niinku, tommonen videotyyppi täällä ja laittaa aina, no niin, katsotaan tunnin aluksi vähän kassua videota. Jaha, ja sit lähdetään ratsastamaan. Ihan sillä se varmasti on sulle käydä ratsastamaan. Eikö ole? No nyt katso, ei näytä pahaa. Hyvä, että ota vähän taaksepäin sun. Hyvä, eli jälsyntä. Edesko taas ohjaa, jalkaa ympärillä. Painoon tukevasti takapuolella. Tarkasti vaan. Eikä mennä kovempaa. Taasti. No, nyt pitää vähän odottamaan. Hyvä. Anna jossain kohdin kävellä, nyt oli vähän paremmin tahdista. Onko käynyt kesän aikana tunnella ollenkaan? Joo, näkee kyllä vähän villin näköistä menoa nyt. No niin, anna näin. Pohkeet ympäri ja kuljettaja pystyy. Niin erinäköinen meininki on, kun sä rupeat istuu siellä satulassa. Hyvä, varmaan Pia rupeaa kyllä riittää tälle kanssa. Hyvin ratsastettu, Pia. Ei ollut mikään helpoin alkutilanne oikeesti. Ei tuolla pitää ruveta mennä testakeekaita. Minä sanon ensi kaudella tulevat keventäisin vielä. Ja nyt kun rupeat keventää Nassu, niin koita oikein pitää tarkasti ne ohjat itsellä. Pehmeät kaksi ohjaa, keskity oikein. Hyvä. Ne on sun. Rauhassa, älkää mene muutenkaan vielä lähelle nyt ketään. Tassi kanssa lurppaa, kun se käy niin kuumana. Muutenkin.